Mitä paskanaamat? Vedetäänkö tänään perseet? Kikkeli! Siisti nähä! Valiste, mikä auto! No, on ihan hieno. Hei, kuule, Kikki, Henrikki, sä voisit ajaa sen sun auton toille merkityille paikoille, mikä oli siihen sähköpostiin laitettu. Vanha kunnon nippe. Aina nipottamassa. Nippe? Nipotetaan. Niin. Mutta aja kuitenkin, onks sulla se pinkki paita, mikä sovittiin? Ei. Puhuuko kuski suomea? Can you please drive this car to the marketplace? Merkityille paikoille.